Kaiken jakaan. Kiitos, Leena. Ja sitten pyydetään sisälle vielä yksi hahmo. Hän on Sorvankylän lahja. Kelaan. Usko Eevertti Luttinen. Oi! Aha. Usko, onko kaikki hyvin? Ei, mä tarkistin vaan, että onko rillit kuvissa, kato. Mulla on sponssisopimus. No, ne taisivat olla sitten. Usko Eevertti, hauska nähdä. Sä näytät vähän väsynyt. Tässä on herännyt kysymys tässä työryhmän kesken, että joudutko sä ajamaan joka lauantai Sorvankylään täältä? No välillä kyllä joo, mutta nyt pari viikkoa sitten, niin mä ajoin Kolaarin. Vai niin? Onko auto kunnossa? Ei. Mitäs siinä on? Mä menin vinkkarit ruttuun kuule ja niin. Mutta mä oon ratkaissut sen. No ei, ja sellaisella autolla kyllä sitten. Ei, tänne mä lasettelen kuule ihan bussikyyllä pölähettää. Isolla porukalla täälläkin on meidän seurakunnan jäseniä paikan päällä, mutta työmatkat, niin sen mä oon ratkaissut ihan. Että. No mites työmatkat? Mä oon kovaa polkemaan kuule. Mä oon semmonen pyöräilevä hullu. Joo. Mut eikö tää vähän huono aika pyöräillä? Kyllä mä pyöräilen ihan kuin kelillä, mutta tietysti nythän on aika vähän vaarallista ja liukasta, kun piha on niin liukas siellä meillä kirkolla. No tiedätkö, kuinka liukas se on? No en tiedä. Se on kuule niin liukas, että pulukin kaatuu kuule siinä, kun se menee tepsuttaa. No, onko tähän mitään ratkaisua tähän liukkaaseen pihan liukkauteen? Onko mitään löytynyt semmoista? Löytynyt ratkaisua. Niin. Minkälaista? No kyllähän fiksummat on laittanut pululle kannukset, mutta mutta niin ei pääse katsomaan. Joo, sitten. Mutta ei siinä sen kummempaa kuule, että tie sinne meidän kirkolle, sehän on ihan suora ja huoleton, että se mäki siitä ja sinä alla on se hillitön kurvi, mutta senkin kun lasettelee menemään aivan. Mutta ihan joka aamu mä kuule surautan töihin. Että kuule, no niin, ei mennä näin surauttamaan. Huutaa hoosionnaa, kun meikäläinen panee menemään. Tähän sä kysyit. Sitä mä kysyn. Usko Eevertti Luttinen, kiitos. No niin, kiitos.